Huomenta ja erinomaista perjantaita kaikille. Se olisi joulukuun 16. päivä ja 16. tarina meidän mysteerikalenterissa. Tämän päivän tarinan lähettäjä on Julie. Tai Julie. Tai Juliette. Anteeksi. Mä oon nyt lukenut näitä muutaman, niin mulla ei nyt oikein aivot pelaa. Mutta tarinaan siis. Mulla oli aika vaikea nuoruus. Jouduin 14-vuotiaana koulukotiin ja vuosia silloin teininä kärsin narsistisessa väkivaltaisessa suhteessa. Olin noina vuosina tosi maassa ja itsemurha kävi usein mielessä. En nähnyt mitään arvoa itsessäni. Itse asiassa se, mikä piti mua pinnalla, oli mun hyvä ystävä. Sanotaan nyt vaikka Vili, nimi muutettu, koska haluan arvostaa hänen perhettään, tuomatta häntä julki, sillä en halua, että kukaan hänet tunnistaa. Hyvä, näin kuuluukin tehdä. Tapasimme Vilin kanssa laitoksessa ja heti huomasin, että meillä synkkasi tosi hyvin. Tuntui, kun olisimme olleet Paita ja Peppu, aina kun vietimme aikaa. Vilille pystyin soittamaan monen tunnin puheluita ja purkamaan kaiken pahan olon, mitä ympäristö minulle aiheutti. Kului muutama vuosi, kun meidän välit syvenivät romanttiseksi, vaikka molemmat tahoillamme olimme parisuhteessa, joissa meidän ei ollut hyvä olla. Nyt kun mietin, oli Vili se avain, millä pääsin hyväksikäyttävästä entisestä suhteestani irti. Puhuimme läpi yöt, vietimme aikaa, tuntui, että maailmassa ei ollut muita kuin vain me. Taisin todella rakastaa häntä niin monella tapaa, vaikka nuori olinkin. Kului aikaa ja huomasimme, että Vilin elämä oli menossa väärille raiteille. Meillä molemmilla oli omat ongelmamme, ja päihteet kuuluivat valitettavasti molempien elämään. Vilillä vielä enemmän. Kuitenkaan emme koskaan yhdessä käyttäneet mitään. Varmaan yritimme alitajuisesti suojella toisiamme. Ja jos olisin aikaisemmin tiennyt, kuinka syvällä hän siinä oli, olisin todellakin itsekin lopettanut ja auttanut. Muistan sen yön todella hyvin, kun hän soitti minulle ja kertoi, kuinka vaikea hänen on olla. Hän oli niin syvällä huumeiden maailmassa, ettei kyennyt mihinkään. Hänelle oli kasaantunut niin suuret ongelmat, että parisuhdekin siitä rakoili. Tuolloin surimme yhdessä ja päätimme päättää suhteemme. Ajatuksella, että ehkä vielä jonain päivänä voisimme taas olla yhdessä. Jäimme ystäviksi, mutta kaikkien tapahtumien jälkeen oli miltei mahdotonta pitää ystävyyttä ennallaan, ja aloimme erkanemaan toisistamme. Kului aikaa meidän molempien varttuessa ja ongelmien kasvaessa. Olimme molemmat menneet aika pahasti rappiolle. Yhtenä iltana Vili otti minuun yhteyttä ja kertoi, että hänen on päästävä pois. En tiedä, mitä hän tarkoitti. Oletin, että hän oli joutunut väärään piiriin, joka huumeiden käyttäjien parissa on aika vaarallista. Ennen kuin huomasin, olin taas hänen pauloissaan. Vanhat tunteet eivät olleet lähteneet mihinkään, vaikka aikaakin oli kerännyt kulumaan. Autoin häntä ajatuksella, että pakenemme yhdessä pois pahaa arkea ja vietämme jakson hetken muualla, että pöly kerkeää laskeutua. Monien ikävien sattumien kautta päädyimme tilanteeseen, jossa olimme autovarkaissa. En tällaista koskaan tekisi, mutta tuolloin se kuulosti hyvältä idealta. Pian perässämme oli monta partiota poliiseja ja alkoi melkoinen karkumatka. Emme olleet kerenneet, onneksi, autoa käynnistämään, kun huomasimme poliisiauton ja lähdimme juoksuun. Vili juoksi edelläni ja monen kilometrin spurtin jälkeen huusin Vilille, että nyt meidän on aika antautua. Yritin selittää, että näemme vielä ja tilanne unohtuu kyllä ja kaikki muuttuu paremmaksi. Vai kumpa olisin tuolloin tiennyt, kuinka väärässä olinkaan. Tämän jälkeen näin hänet kerran pikaisesti, kun itse olin jo kerennyt hieman ratkomaan omaa päihdeongelmaani. Tällöin hän kertoi, kuinka on joutumassa vankilaan ja tilanne on todella hankala. Huolestuin, mutta ajattelin, että kyllä kohtalo meidät yhteen johtaa ja hän saa elämänsä kasattua. Olin menossa nukkumaan, kun eräs toinen ystäväni toi minulle suru-uutiset. Hän oli kuullut, kuinka Vili oli ongelmiensa kasauduttua päätynyt tekemään itsemurhan. Menin aivan sekaisin. En todellakaan voinut uskoa sitä. Yritin soittaa hänelle monia kertoja ja laitoin lukemattoman määrän viestejä, jossa pyysin hänen ottamaan minun yhteyttä pikaisesti. Koskaan en hänestä kuullut. Valitettavasti uutiset olivat olleet totista totta. Ja nyt julma maailma oli riistänyt niin monelta välittävältä ihmiseltä läheisen. Miten niin nuori ja kaunis sielu vietiinkin niin aikaisin? Tästä alkoi todellinen alamäki. Minä retkahdin taas käyttämään rankalla kädellä päihteitä, turruttaakseni omaa oloani. Kului aikaa muutama viikko ja muutin asumaan pieneen yksiöön, jossa sitten asiat todellakin karkasivat käsistä. Päihteet olivat jokapäiväisessä elämässä. Ilman niitä en nähnyt syytä nousta sängystä.
Hyvä varmaan mainita, etten koskaan syyttänyt Vilin poismenoa omasta päihteiden käytöstä. Ehkä halusin jonkinlaisen yhteyden. Sain onneksi tukea läheisiltä, joten en jäänyt yksin ja aloin taas vieroittumaan päihteistä pikkuhiljaa. Kun pää oli selvä, halusin jonkinlaisen ratkaisun suhteellemme ja antaa hyvästit ystävälle. Olen aina ollut todella musikaalinen, joten ryhdyin kirjoittamaan Vilille jäähyväisiä kappaleen muodossa. Tuolloin kuulokkeet päässäni keskellä olohuonetta hoilasin ja yritin muodostaa kappaleesta järkevän, koko ajan miettien Viliä ja meidän yhteistä historiaa. Niin, kuten mainitsin, asuin yksiössä, jossa oli pieni keittokomero, josta oli kulku suoraan olohuoneeseen. Kesken hoilaukseni huomasin todella kirkkaan valkoisen hahmon juoksevan täyttä vauhtia keittokomerosta olohuoneen seinää päin ja katoavan. Hahmo oli erehdyttävästi ihmisen muotoinen, mutta sillä ei ollut yksittäisiä kasvonpiirteitä. Se oli vain valoa täynnä. Kun hahmo meni huoneen lävitse, alkoi sen voimasta verhot lepattamaan ja samalla kun se juoksi, se osui pöytälamppuun, joka alkoi pöydällä keikkumaan. Olen perheestä, jossa koko sukuni aistii henkiä helposti. Ja näemme myös enteitä tulevasta unissamme. Monet meistä ovat kohdanneet hengen, jos toisenkin. Tiedän, ettei niitä pidä pelätä, mutta tuo oli ensimmäinen kerta itselleni, kun henki esiintyy minulle fyysisessä muodossa. Anyway, takaisin juttuun. Yritin selittää asiaa ensin järjellä, vaikka sydän hakkasi itsensä melkein rinnasta irti. Minulla oli tuolloin kissanpentu, mutta ymmärsin, ettei pentu olisi voinut aiheuttaa tuollaista voimakasta reaktiota. Lisäksi pentu oli myös säikähtänyt ja löysin sen huoneen toisesta päästä sängyn alta karvat pystyssä. Nykyään tiedän ja jo tuolloin hyvin nopeasti tiedostin sen, että Vili oli tullut tervehtimään ja antamaan jäähyväiset. Otin pian tapahtuneen jälkeen yhteyttä tuttuuni, joka näkee asioita selvänä ja keskustelee menehtyneiden kanssa. Hän ei ollut tietoinen ennen tuota kertaa Vilistä tai hänen ongelmistaan. Ehdotin tapaamista ja tuolloin hän välitti tärkeän viestin Vililtä. Näki ja kertoi kaiken, mitä olimme Vilin kanssa yhdessä kokeneet, ja myös sen, että Vili kehotti, etten käyttäisi enää huumeita. No, tuon jälkeen hyvin nopeasti lopetinkin aivan kaiken. Kaipaan Viliä edelleen. Hänen kuolemastaan on kulunut jo 5 vuotta. Vaalin muistoja, ja löytyypä hänelle jopa tatuointi kädestäni. Hän nosti minut pohjalta, mutta en onnistunut nostamaan häntä. Sydämeeni sattuu, kun mietin, kuinka paljon hänen perheensä ja me muut ystävät häntä kaipaamme. Välillä syytän jopa itseäni, vaikka tiedän, etten olisi asiaa voinut vaikuttaa. Vaikka kyseessä on itsemurha, tuntuu, että jo ennen hänen kuolemaansa huumeet valmistelivat hänen murhaansa pikkuhiljaa. Huumeet veivät sille tielle, eikä takaisin ollut enää paluuta. Toivon, että tarinan viesti voisi välittyä myös niille, joilla ongelmia on tänäkin päivänä. Helppoa ei ole hakeutua apuun, mutta kun sen kynnyksen ylitse on päässyt, niin asiat varmasti helpottuvat, kun hän itse sitä haluaa. Netistä löytyy paljon tietoa, josta pääsee avun piiriin. Todella rukoilen, ettei äidit, isät, sisaret tai lapset menetä heille rakkaimpiaan. Huumeet ovat petollisia, ja kun annat niille pikkusorven, ne vievät koko käden. Tämä oli ihan todella koskettava tarina. Kiitos Juliet, tämä oli ihan sikatärkeä. Ja mä huomasin jo tuossa alussa, että sä syytät itseäsi. Ja mä tiedän, ihan kuka tahansa vaikka sulle sanoo, että älä syytä itseäsi, niin se on sellainen asia, mikä on sulla päässä. Mutta mä aion silti sanoa, että älä syytä itseäsi. Ja se ei ole sun vika. Ja ihmiset, jotka lääkitsee itseään huumeilla, niin heillä on jotain sellaista selvittämätöntä omassa elämässään, omassa menneisyydessään ja itsensä kanssa, johon sä et ole vaikuttanut. Se et ole sinä. Ja kiitos tosi paljon, että sä halusit tämän viestin välittyvän, koska munkin mielestä tämä on tosi tärkeä aihe. Ja miten addiktio on, se on niin kuin hidasta itsemurhaa. Mä oon siinä täysin samaa mieltä. Joten jos kenellä tahansa, joka kuulee tämän, on itsellään tai lähipiirissä tällaisia vastaavia ongelmia, niin toivottavasti tämä tarina antoi voimaa jaksamaan ja etsimään apua. Ja mäkin jaan tässä mun videon kuvauksessa linkkejä, joita mä oon löytänyt, jos se yhtään nopeuttaa tai helpottaa ja alentaa sitä avun hakemisen kynnystä kenelle tahansa. Kiitos tosi paljon kertojalle ja me nähdään taas huomenna uuden mysteerikalenterin luukun avauksessa. Moi moi!